Virossa on ollut nyt reilut 2 viikkoa käynnissä poikkeustila koronaviruksen takia. Miten se näkyy Visit Estonian toiminnassa? No Visit Estonia, joka siis vastaa Viron matkailun edistämisestä, paitsi Suomessa, niin ympäri maailmaa. Meillä on 7 semmoista tärkeintä markkina-aluetta, Venäjä, Latvia, Saksa, Englanti ja näin poispäin. Se on näkynyt sekä arjessa, eli erilaisten markkinointikampanjoiden viivästyttämisenä tai poisjättämisenä. Se on näkynyt kansainvälisillä messuilla, messujen poisjäämisenä. Esimerkiksi maaliskuun alussa piti Berliinissä olla isot kansainväliset turismimessut. Sieltä jäivät kaikki pois. Arkinen työ kuitenkin jatkuu, eli ihan valmistaudutaan jo kovaa vauhtia siihen, että sitten kun kriisi on ohi ja rajat taas avautuu, että miten viestitään matkailijoille sekä Suomessa että muualla, että miksi Viroon kannattaa tulla. Onko teillä koko henkilöstö niin sanotusti etätöissä nyt? Kyllä. Sekä Viron matkailunestimiskeskuksen että koko EAS, eli Viron elinkeinoelämän kehityssäätiön, reilu 700 työntekijää on etätöissä ollut perjantaista 13. päivästä lähtien. Miten se on etätyöt sujunut? Yllättävän hyvin. Eli siis se Viron digitaalinen yhteiskunta ja etätöiden mahdollistaminen, hyvät wifi-yhteydet, nopeat tietoliikenneyhteydet, on pitänyt hyvin kutinsa. Ollaan tehty ihan tässä eilen toissapäivänä niin 70 henkilön videokonferensseja, ja tuossa viikko sitten niin oli tuon Viron talous- ja viestintäministeriön meidän yhteinen infotilaisuus yrittäjille erilaisista tukitoimista ja näin poispäin, niin siellä oli ollut noin 500 osallistujaa samanaikaisesti, ja verkkoinfrastruktuuri oli hyvin pitänyt kutinsa. Teillä aloitti maaliskuun alussa myös Visit Estoniassa uusi johtaja Liina-Maria Lepik. Mites tämmöinen etätyöskentely on, niin kuin, minkälaisia asioita se on aiheuttanut hänen työskentelyn aloittamiseen? No hän ehti tulla taloon tuossa helmikuun puolivälin kieppeillä, ja toki se niin sanottu sisäänelä tai niin kuin sopeutumiskausi niin alkoi talon tapoihin opettelulla ja erilaisten osapuolten tapaamisilla, eli Viron turismiliittojen ja hotelli- ja ravintola-alan liittojen tapaamisilla. Ja nyt sitten, kun maaliskuun puolivälistä lähtien tilanne niin sanotusti kärjistyi, niin nyt onkin Liinan työpäivät kuluneet hyvin pitkälti just erinäiden alan liittojen ja toisaalta niin talous- ja viestintäministeriön välisenä, sanotaan, että yhdyshenkilönä toimimisena, eli ollaan just välitetty alan toimijoille niitä mahdollisia apupaketteja ja tietoa siitä, että mitä on tulossa ja mitkä ne käytännön toimet on. No tällä hetkellä sekä Viro että Suomi on sulkeneet rajansa, ja käytännössä matkailu on siis pysähtynyt. Niin mitä tämmöinen tilanne on tarkoittanut Virossa matkailualan toimijoille? No nyt kun tilannetta tällä hetkellä on kulunut tosiaan parisen viikkoa, ja se Viron poikkeustila tai valmiustila näillä näkymin kestää toukokuun alkuun, niin Viron tilastokeskus teki jo ennakoivat laskelmat siitä, että mitkä ne taloudelliset vaikutteet on tämän noin 1,5 kuukauden ajalta. Ja tiedossa on tällä hetkellä esimerkiksi se, että jos verrataan viimevuotisiin matkailijalukuihin, jotka nyt on aika hyvä vertailukohde, niin 218 000 ulkomaista matkailijaa on nyt siis jäänyt tulematta, majoittumatta virolaisiin hotelleihin ja virallisiin majoituslaitoksiin. Airbnb-sektori siellä yhteydessä sitten siinä sivussa on myöskin käytännössä kuivunut kokoon, eli on ollut puheita virolaisessa mediassa siitäkin, että ne vaikutukset ei ole ainoastaan hotelleihin, ravintoloihin, matkailuelinkeinoon, vaan myöskin vuokramarkkinat on nyt muuttuneet täysin matkailuiden poisjäämisen myötä. Ja ne 218 000 matkailijaa viettivät maaliskuun puoliväliä huhtikuun aikana viime vuonna reilu 400 000 yötä Virossa, ja heidän ohellaan sitten totta kai kävi erilaisia päiväristeilijöitä, päivämatkustajia. Eli se kokonaisuus on suurin piirtein ollut nyt tämän 1,5 kuukauden aikana, tai tulee olemaan reilu 600 000 matkustuskertaa ja matkustajaa.
Ja näin ollen niin vaikutukset taloudelle on tällä hetkellä arvioitu olevaksi noin 145-160 miljoonaa euroa. No miten, onko hallitukselta luvassa Virossa jotain tukitoimia nimenomaan matkailu- ja ravintola-alan yrityksille, jotka tässä nyt varmaan sitten eniten niin sanotusti kärsii? No Virossa tilanne on siinä mielessä aika samanlainen kuin Suomessakin. Eli Suomessahan MARA, matkailu- ja ravintola-alan liitto, kirjoitti avoimen kirjeen hätähuudon Suomen hallitukselle. Virossa täsmälleen samalla tavoin hotelli- ja ravintolasektorin liitto, Viron turismialan liitto on lähestynyt samalla tavoin. Viron matkailun edistämiskeskushan toimii Viron talous- ja viestintäministeriön alaisuudessa. Ja näin ollen, niin oikeastaan meilläkin kädet on suorassa rahallisessa tukimielessä niin sidottu siihen, mitä ministeriöltä tulee ja mitä hallitus päättää. Ja ne hallituksen tukitoimet on Virossa olleet aika samalla tavoin yleisesti eri teollisuuden aloja ja eri elinkeinosektorien aloja koskevia tukipaketteja, työttömyysturvamaksujen lieventämisiä ja näin poispäin. Mutta täytyy sanoa, että se tieto, mitä mä itse olen nähnyt Suomesta, että kuinka nopeasti Business Finland pystyi organisoimaan semmoisen hätäapurahoituksen pienille ja keskisuurille yrityksille, niin sitä ollaan nyt Virossa vasta niin kuin viemässä käytännön tasolle asti. Ja siinä tavallaan tullaan jopa vähän Suomea niin kuin jälkijunassa. No miltä tilanne tällä hetkellä vaikuttaa? Onko alalla ikään kuin nähtävissä nyt jo vaikka konkursseja? Suoranaista konkurssiaaltoa ei vielä ole näkyvissä. Ensimmäiset tiedot lomautuksista on kyllä jo tulleet sektorilta, esimerkiksi Tallink-konsernin puolelta sekä hotellityöntekijöitä että laivahenkilöstöä, niin on ihan nyt uusimpien uutisten mukaan, niin ollaan laittamassa lomautuslistoille. On ihan totta, että yli 90% hotelleista on kiinni. Ravintolat saavat tehdä vielä takeaway-myyntiä, mutta kyllä käytännössä sekä sosiaalisessa mediassa että uutisvälineissä on levinnyt kuvia siitä, kuinka Tallinnan vanha kaupunki ja eri turismikohteet Virossa niin on täysin autioita, eli kadut on hyvin hiljaisia. Ja museot, viihdepaikat, kuten kylpylät, kasinot, konsertit, kaikki nämä on kielletty ihan niin kuin Suomessakin. Olen itse ainakin törmännyt useampaankin tämmöiseen tapaukseen, jossa Virossa niin kuin vuokranantajat ei kyllä hirveästi tuu sitten yrittäjiä vastaan. Suomessahan on eläkevakuutusyhtiöt sun muut saattanut antaa yrittäjille jopa useamman kuukauden niin vuokria anteeksi. Onko sulla tähän niin kuin tästä tietoa tai näkemystä? No suoranaisesti se ei kuulu Viron matkailun edistämiskeskuksen toimialaan, mutta sikäli olen nähnyt virolaisesta mediasta vähän samantyyppisiä kommentteja. Toki täytyy muistaa se, että Virossa kiinteistöbisnes on koko tämän uudelleen itsenäistymisen ajan, eli 29 vuoden ajan, ollut vähän, ja siis kiinteistöjen omistaminen on ollut vähän toisen tyyppistä kuin mitä Suomessa on. Täällä ei ole sellaisia isoja institutionaalisia kiinteistösijoittajia tai eläkeyhtiöitä ja näin poispäin, vaan enemmänkin liiketilavuokrat ja kiinteistökehitys tai kiinteistömarkkinat niin toimii kovalla rahalla. Ja on sikäli, en tiedä onko se ymmärrettävää, että kaupallisessa tilanteessa niin ne vuokralle antajatkin niin on omine kulurakenteineensa niin ahdingossa. Mutta kyllä se sanotaan, että yhteen hiileen puhaltaminen tuntuu vähän Suomessa tällä hetkellä solidaarisemmalta kuin Virossa. Osaatko sä arvioida tällä hetkellä, kuinka paljon erilaisia tapahtumia Virossa on nyt jouduttu perumaan tämän koronaviruksen takia? Tarkkaa lukua on ihan mahdotonta sanoa, mutta kyllä se lukumäärä liikkuu jo sadoissa. Jos nimenomaan ajatellaan teatteriesityksiä, ajatellaan konsertteja, ajatellaan festareita, Tallinn Music Week lykättiin syksyyn, Tallinn Fashion Week käynnistettiin yhden päivän mittaisena ja sitten just siinä kriittisenä viikonloppuna katkaistiin kesken. Ilmoitettiin, että ilmeisesti sehän on kaksi kertaa vuodessa tapahtuva muotiviikko, joten on aika loogista, että sitten jatkuu syksyllä. Ja ne suurtapahtumat, mitä on keväälle suunniteltu, erilaiset Tyrin kukkafestivaalit ja näin poispäin, niin
tilanne elää ihan koko ajan. En ole kuullut hirveästä niin kuin kokonaan poisjättämisestä, vaan nimenomaan tapahtumajärjestäjät tällä hetkellä niin tutkii kovasti syksypuolen kalentereita, että mihin aikaan elokuusta, syyskuusta uskaltaisi järjestää. Ja esimerkiksi nekin tapahtumat, joita on tämän poikkeustilan päättymisen jälkeiseen aikaan toukokuulle mietitty, niin niistä ei ole vielä tehty lopullisia poisjättämispäätöksiä. Sen kuitenkin tiedän, että matkailu käynnistyy, sitten kun se käynnistyy uudestaan, niin tietyllä viiveellä, eli esimerkiksi monet suomalaiset matkatoimistot, jotka järjestää Viroon ryhmämatkoja, kylpylämatkoja, terveysmatkoja, on peruutellut varauksiaan niin tuonne suurin piirtein juhannukseen asti, tai ainakin toukokuun loppuun asti ihan järjestään. Ja oliko niin, että muun muassa yksi näistä Viron tämän vuoden isoista tapahtumista, että tämä Bocuse d'Or kokkikilpailu tai Euroopan osakilpailu, niin oliko se niin, että sekin on siirretty nyt siis elokuulle? Syyskuulle. Syyskuulle. Joo, selvä. Kyllä. Ja sehän oli siis tapahtuma, joka itse asiassa niin myöskin, jonka Etelä-Amerikan karsintafinaali siirrettiin samalla tavalla syksyyn ja Pohjois-Amerikan finaali samoin. Eli se on koko maailmasta niin, että siirtyy eteenpäin. Mutta ei ole pois edetty. No mikä teillä on Visit Estoniassa arvio? Kuinka nopeasti Viron matkailu pystyy nousemaan tästä kriisistä ja esimerkiksi palautuuko suomalaismatkailijoiden määrä jossain vaiheessa sille tasolle, missä se on parhaimmillaan ollut? No nyt kun itse olen työskennellyt Visit Estoniassa viime vuoden toukokuusta lähtien, olisi väärin väittää, että se ei palautuisi sille tasolle, tai mä sanotaan, että asettaisin itselleni tavoitteet liian kehnosti, jos tavoite ei olisi nostaa niitä matkailijamääriä, joka olisi normalisoitunut. Koska se tapahtuu, koska rajat aukeaa, sitä on tällä hetkellä vielä ihan mahdotonta ennustaa. Huhtikuun puolivälin jälkeen, huhtikuun kolmannella viikolla, mä uskaltaisin sanoa, että ollaan viisaampia, eli kun on pääsiäisenä pyhät vietetty, pysytty terveinä, pysytty kotona, ei Viro mihinkään maailmankartalta katoa. Ja kaikki se virolainen matkailusektori niin kyllä avautuu uudelleen. Avautuuko se samanlaisena kuin mitä se oli? Ei välttämättä, mutta töitä tehdään tällä hetkellä jo hartiovoimin sen eteen, että ne virolaiset elämykset, ruokamatkailu, hyvinvointimatkailu, wellnessit, kylpylät, luontoelämykset, nähtävyydet, että niitä riittää ja nimenomaan lähimatkailijoille, koska Viro on kotimaan matkailun ohella se ehkä se ensimmäinen turvallisin matkakohde, johon uskaltaa lähteä sitten kun rajat avautuu. Ihan jo vaikka senkin puolesta, että Virossa koronatapauksia, testausta tehdään jopa enemmän kuin Suomessa tällä hetkellä tartuntoja oli hieman yli 700, jos en ihan väärin muista. Ja kyllä se tilanne paranee.